Tännehän sitä sit kuitenkin piti pysähtyä tässä matkalla, että McDonaldsin kuulemma halusivat semmosta, niin otan nyt samalla sit itsellekin tässä yhden Big Macin, niin ei tarvi sit mitään muuta syödä täällä tänään, et mitäs täällä mainostetaan, McCafe vai mikä toi on? Täytyis joskus maistaa tota niitten uutta. Joo, täällä on nyt semmonen muutama aste pakkasta enää, että se on aika paljon lämminnyt ja en tiedä sit mitä yöllä tulee, mutta mikäs tuolla on? Täällä on 99 tommonen joku barbecue chicken thingsi, et olisi pitänyt semmoista ehkä testata, olisi saanut kahdella taalalla, mutta no, se on nyt liian myöhäistä. Pojat meni jo sisään tonne hakemaan, niin ne sit saa itse pikata mitä ne tykkää. Siinä on joku ostanut ihan uuden tommosen splitterin, millä puita halkastaan, ja tuli tuohon parkkeerasi tuohon viereen, niin 20 tonnia, mitähän se meinaa. Toi on kyllä semmonen, että sillä halkotaan noita puita. Jos on puuni tai takka tai joku, niin on muuten harvinaista, että tommosia fauneja vielä näkee täällä. Ne on melkein kaikki noi tommoset on hävinnyt. Tuossa McDonaldsin seinässä näkyy vielä olevan tommonen payfoni, kun täällä ei niitä ole ollut pitkiin aikoihin enää, että kaikilla melkein on noin cellphoneit nykyään, että ei noita kannata pitää, mutta toi on hyvä, mullakaan ei ole cellphonea, niin tosta pääsis soittamaan. Tosiaan niitä ei monta enää ole jäljellä täällä. Suomessa ei vissiin taida olla enää yhtään noita missään. Täällä vielä on. Äkkiä tyhjeni pussi. Ei tänne mitään mulle. Paterit vaan lensi ja jäihän tänne mulle yksi Big Mac. Eihän mä kyllä mitään muuta ottanutkaan kuin tän yhden Big Macin. Et en ottanut edes fries, mut sinne on jäänyt muutama tossa. Siinä. 3 pientä fries ja Big Mac on sitten tämän päivän illallinen. Joo, syödään sen ennen kuin se menee kylmäksi nytte. Ja sitten katsotaan, mitä tässä tehtäisiin muuta tänään.